Moi kaikille! Eli nyt mä ajattelin tehdä tällaisen tallin esittelyvideon tämän kanavan ensimmäiseksi videoksi ja joo, aloitetaan. Eli tässä on tällainen aika sotkunen käytävä, kuitenkin tässä on tällainen, josta pääsee tänne talliin ja tässä heti ensimmäisenä on tää karsinapaikka, juttu hommeli. Mut siis tässä on niin toi karsina, tuolla on hevosten heiniä, ne on tollasessa korissa ja tuossa on kuivikkeena ihan purua. Tossa on sitten jotain tällaista hevosten mysliä, tää on tällaista, jossa on vähän kaikenlaista asiassa. Sitten tässä vanhassa juoma-automaatissa on tällainen pussi, jossa on kaikki mittoja ja tällaisia. Sitten tuossa on joku random porkkana ja sitten on ruokakuppi ja sitten tässä on katuliituja. Tässä ylhäällä on, tuolla takana on noita loimia ja sitten tuossa edessä jotain random juttuja taas jälleen kerran, koska mulla on vähän näitä random juttuja. Aika paljonkin täällä tallilla sen takia, että meillä on niin paljon näitä suitsia ja tällaisia vanhoja hevosia suitsia. Täällä tallissa asuu nyt tällä hetkellä 3 hevosta vaan. Sitten tässä on mun kaverin keppareita. Ne ei oikein tai ne ei kuulu tänne talliin, mutta ne on täällä niinku silleen. Ja sitten tosiaan on joku random muovipussi, ne oli näitä päällä, kun satoi niin paljon. Sitten täällä on tällainen tila. Tossa on jotain naruja. Tässä on oikeastaan juoksutusliina ja sitten on ruoho-ohjat, niitä ei oikein käytetä enää, mutta siis joo. Ja tässä on naulakko, tässä on Prinssin suitset, riimu ja riimunaru. Sitten tässä on Ellin suitset, riimu ja riimunaru. Ja sitten tässä on Nilan suitset, riimu ja riimunaru. Ja tässä on jotain random naulakoita ja sitten tässä on roikkupompula. Ja tässä alla ei nyt oikein ole mitään järkevää. Tossa on hoitopaikka. Ja siihen voi laittaa hevosen kiinni ja voi hoitaa. Ja sitten tässä on hoitopakki. Se on aika täynnä. Mut joo, ja tässä lukee siis mun nimi. Ja tässäkin on hoitopaikka. Tähän voi laittaa hevosen kiinni ja sitten siihen voi hoitaa. Ja tässä on tällainen juttu, johon voi laittaa esimerkiksi suitset niin kuin odottamaan. Ja sitten tässä on tää tarha. Tänne kasvaa kyllä ruohoa, joten tää ei ole mikään hiekkatarha, mutta jo tällainen. Ja täällä hevoset yleensä on, koska tää ei jos on lämmin. Mut siis nyt ne on mä laitan ne jo täällä. Ja se tarha. Ja tässä on sitten tarhan portti. Sitten tällä puolella täällä on jotain ihan sälhää. Ja sitten tässä on meidän puuhevonen. Sen nimi on Nefisa. Ja se on tollainen maskotti niin sanotusti. Niin tällä, koska sille ei oikein mennä enää. Mutta joo, tällainen tää talli. Joku tää tallialue on. Mut joo, nyt mennään tänne päin. Ja mä yritän siis tehdä tän aika nopeasti silleen, koska tämän videon tää video saa kestää vaan 5 minuuttia, joten sen takia. Ja tässä on siis kenttä. Tää on tällainen ruohokenttä. Tää on tällainen tosi yleinen, mitä mä käytän. Ja täällä on siis estekalusto on tässä. Mulla on kyllä enemmänkin puomeja, mutta noin on nyt vaan mitä mä käytän. Ja on 2 tollasta, tai niin kun 2 estetolppaparia. Ja sitten mulla on lisäksi noita kaikki kiviä ja kaikki tollasia puita, joita voi käyttää myös. Ja sitten tossa on 3 puomia tällä hetkellä. Mutta tää piha jatkuu tänne. Ja täällä on siis meidän laidun. Se on siis täällä meidän talon takana. Täällä on tällainen ruohoalue ja tää on siis laidun. Ja tää on tällainen mukavan kokoinen hevosta, voi mennä tonne varjoon ja sitten tuolla on tällainen portti. Tällainen. Ja tässä siis piehtaroi näköjään Elli on ruskoni ja se on tamma. Ja mä varmaan tein jossain vaiheessa tänne kanavalle sitten näiden hevosten esittelyvideoita, kerron niitä kaikki tiedot ja tällaiset. Eli Elli tamma on siinä piehtaroimassa. Sitten täällä löytyykin Nila. Nila on siis arabialaistamma. Mä en tiedä onko se ristetty jostain. Se on ehkä tilasto-arabi tai joku. No kuitenkin. Ja Nila on myös tamma. Ja tässä on Prinssi. Prinssi on Welsponi ja se on Ruuna. Ja tällainen tää laidun oli. Ja siis tässä on tällainen asfalttikenttä. Tää on aika harvasti käytössä, koska tässä on nämä meidän autot. Mutta sit kun tässä ei ole autoja, niin mä joskus tykkään vähän loukkailla täällä. Mutta on yleensä vaan talvella käytössä, koska aina talvella toi normikko, siellä on lunta, niin siellä oikein pysty mennä. Ja sitten tossa on toi meidän katus tai toi autojuttu, niin sitten kun se on tyhjä aina talvisin, niin sitten se on mun NS-maneesi. Se on tosi pieni, siellä voi vaan ehkä kävellä maksimissaan. Ja täällä menee mun maastoja.